Hyvää iltaa. Antero Hynynen, Suomen kokeneen thainyrkkeilijä Muay Thai. Mä oon aina välillä miettinyt, minkä takia mä tykkään thainyrkkeilystä niin paljon. Miksi se on mulle tärkeä? Miksi sit on tullut mulle tämmönen niin kuin elämäntapa? Laji, missä lyödään ja potkitaan toista ja otetaan lyöntä ja potkuja vastaan ja rääkätään itteensä, laitetaan itsensä oikeesti niin kuin fyysiseen rääkkiin. Mutta oikeastaan niin kuin se, mikä mulle on tässä tavallaan, kun mä oon miettinyt elämää ja myös thainyrkkeilyä, että mikä tässä on mulle muodostunut sellaiseksi tekijäksi, että thainyrkkeily on todella hyvä asia ollut mulle. Ja miksi se mun mielestä on hyvä asia niin kuin, no itse asiassa kaikille. Melkein niin kuin kuka tahansa niin voi saada todella paljon hyötyä thainyrkkeilystä. On se, että thainyrkkeily, sen lisäksi, että se vahvistaa sun fysiikkaa, se kehittää sun taitoja, sun tasapainoa, sun kehonhallintaa ja se tekee susta vahvemman, kestävemmän. Sä pystyt paljon enemmän sietämään fyysistä rasitusta, niin sen lisäksi, sen fyysisen puolen lisäksi, niin thainyrkkeily myös kasvattaa sun henkisiä puolia. Sä laitat itseäsi tilanteisiin, missä sä joudut tehdä valintoja. Sä opit tekemään päätöksiä paremmin. Ajan kanssa se vaatii itsekuria. Jos sä haluat treenata paljon, niin sun pitää oppia pitämään kiinni siitä tottumuksesta. On tilanteita, milloin elämä laittaa esteet vastaan. Toisaalta sun pitää oppia myös ottamaan välillä etäisyyttä, rauhoittuu, lepäämään, tekee jotain muuta, jonka jälkeen sä voit palaa taas vahvempana takaisin. Se opettaa sulle nöyryyttä, toisten kunnioitusta, rauhallisuutta. Se antaa sulle itsevarmuutta. Mitä paremmaksi sä thainyrkkeilystä tuut, sen enemmän sulla on myös vastuuta. Mutta samalla sä voit mennä tilanteisiin, mitkä on uhkaavia, niin rauhallisin mielin. Sä tiedät, että sä pystyt pitämään sun puolias, mutta sun ei tarvitse tehdä mitään. Tää on semmosia aspekteja, mitä sä et välttämättä mistään normaali urheilusta saa tai monesta harrastuksesta. Kun kamppailulajissa sä joudut siihen tilanteeseen, missä sun alkukanta se henkijäämisvaistot aktivoituu. Siinä tilassa oleminen on tärkeä juttu, että me pystytään sitä hommaa käymään läpi. Eli toisin sanoen, thainyrkkeily antaa sulle eväät elämään kohdata haasteita, niin fyysisesti kuin henkisesti. Se antaa sulle stressinsietokykyä. Ja mitä paremmin sä pystyt kohtaamaan näitä elämän antamia haasteita, niin sen parempaa sun elämänlaatu on. Sä pystyt paljon rauhallisemmin mielin mennä tilanteisiin, mitkä on haastavia, koska sä oot kasvanut fyysisesti, henkisesti paljon vahvemmaksi. Okei, ja tässä oli vähän mennyt ne jutut diipiksi, mutta toivottavasti saitte tästä ajatuksesta jotain irti. Ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa sinne teille. Antero Hynynen, Muay Thrive.